No mikä sinua sitten huolettaa siinä maailmantilassa? Vesi- ja ilmastokatastrofi. Sademetsien ja muiden metsien tuhoaminen? Energiakriisi ja öljyn huippu. Viljelymaiden köyhtyminen teollisen maatalouden takia. Yhteisöllisyyden väheneminen. Nykytalouden tuottama köyhyyden kasvu. Lastenlasten tulevaisuus. Ainakin mua nämä uutiset maapallon tilanteesta on ahdistanut. Musta on kuitenkin tärkeää, että sen sijaan, että me jäädään murehtimaan asioita, niin me ruvetaan tekemään jotain konkreettista niiden hyväksi. Me täällä Keuruun Ekokylässä on päätetty tarjota ihmisille mahdollisuus osallistua kestävän elämäntavan koulutukseen. Kestävän elämäntavan koulutus eli KEKO perustuu kansainväliseen Eco-Village Design Education -opetussuunnitelmaan. Näitä koulutuksia on järjestetty ympäri maailmaa jo vuodesta 2005 alkaen, nyt myös Suomessa. KEKO-koulutus on tarkoitettu sinulle, joka kaipaat omaan ammattiisi kestävän elämäntavan näkökulmaa, tai sinulle, joka haluat perustaa oman yhteisön, tai sinulle, joka olet muuten vaan kiinnostunut näistä asioista. Koulutus jakaantuu 4 eri osioon. Sosiaalisessa osiossa tarkastellaan yhteisön päätöksentekorakenteita ja muillakin tavoilla yhteisön vuorovaikutussuhteita. Taloudellisessa osiossa puolestaan tarkastellaan muun muassa nykytalouden ongelmia ja toisaalta kestävän talouden vaihtoehtoja, kuten esimerkiksi paikallistaloutta. Maailmankuvallisessa osiossa mietitään, miten maailmankuva vaikuttaa yhteisön arvoihin. Vahvistetaan omaa luontoyhteyttä ja tutkitaan, mitä holistisuus tai kokonaisvaltaisuus tarkoittavat. Ekologisessa osiossa paneudutaan kuluttavan elämäntavan vaihtoehtoihin ja kestävän elämäntavan ratkaisuihin, kuten ekologiseen rakentamiseen, jätevesien käsittelyyn, energiaratkaisuihin ja paikalliseen ruoantuotantoon. Tietojen ja taitojen oppimisen lisäksi KEKOssa voimaudutaan, verkostoidutaan ja inspiroidutaan. KEKO-koulutuksessa voimannutaan ja vahvistutaan. Kuunnellaan asiantuntijoita. Suunnitellaan omaa ekoyhteisöä maalle tai kaupunkiin. Pohditaan omia arvoja. Tutkitaan harjoitusten avulla omaa tapaa toimia ryhmässä. Esitellään ryhmätöitä laulujen, sketsien ja piirustusten avulla. Tehdään pari- ja ryhmätöitä. Tutustutaan yhteisöelämään ja verkostoidaan! Älä siis jää yksin murehtimaan. Tervetuloa KEKO-koulutukseen!